niin. Se olisi hyvä iltapäivä. Kohta iltapäivää, se on yli 12 kelloa ja hyvä äitienpäivän iltapäivää. Ja se on kohta 10:12. Ja... Joo, mä tuossa vähän testailin nytten. Tein tosta peli, yritin tehdä pelivideoa. Se vähän kusas pikkusen tästä pelivideo. Että mä pelaan kolme, en ihan tavallisen lätkäpelin, että kolme erää 20 minuutin erillä ja yritän kuvata ne kaikki, mutta mä en saanut kaikkia kuvattu. Se ei kuvannut edes sitä 20 minuuttia, jotain 15 minuuttia, mitä se kuvasi. Kun se mun mielestä se on se aikaraja kai 15 minuuttia, mutta täytyy katsoa, mitä mä saan sen, että jos mä haluan palata kuvata, tallentaa sinne PS4-konsoliin tästäkin 20 minuuttia, mun täytyy katsoa, mikä se aikaraja on, joko se vaan 15. Se aikaraja, jos mä pelaan sillä parhaalla kuvanlaadulla, otan sen sieltä. Sitten mä testasin, tätäkin pelasin. Tästäkin kusi muutamat pelit tästä. Meni sitten toi pelaus meni vähän huonoksi, kun en saanut tästäkään kunnolla pelivideota, niin mä laitoin sen tulemaan nyt. Ja sitten mä testasin tästä. Livenä pelataan, mutta kun mä en saa kuin siinä Niilo 2 omalle kanavalle, en saa pelikanavalle mitään tästä. Sillä että kuva näkyy ja kaikki näkyy. Ja tää on loistava tää mikki. Tää on ollut loistava tähän kiinnitetty tuohon ohjaimeen. Tuommoista, niin ei meikäläisellä sen kummempaa, että mä lähden tästä kohta syömään ja viettää vähän äitienpäivää tästä. Ja tämmöistä ei muuta kuin oikein hyvää äitienpäivää kaikille ja tämmöinen pelien testailu ja tuommoista. Niin mä jatkan tästä, niin oikein mukavaa päivänjatkoa ja aurinkollista päivää teille kaikille täältä tähän.